Hyvää päivää, katsojat, ja tänään me maistetaan kakkua täällä parvekkeella, katsotaan. Se on tän näköistä, vähän rikki, maistetaan. Pohja. Keksipohja. Mansikkaa tietenkin. Kermaa. Daim-suklaata. Jos ihmettelitte, niin tää oli shorts-video. Joo. Tää oli tässä. Tilatkaa kanava ja painakaa todellakin sitä peukkuu ja kelloa päälle. Ja on tulossa semmonen rantavideo. Niinku 3 tuntia veden alla. Semmonen vlogi. Se on mun eka vlogi. Ja sitten blä blä blä. Ja niin. Ja varmaan... Sitten tulee myöskin Valtterin synttärit, niin mä teen Valtterin synttäreillä videon. Mä menen yöksi niille sitten. Mutta joo, niin. Ei tässä muutakaan. Mä voin silloinkin kuvata sitä koiraakin. Ja tehdä erilaisia testejä ja niin. Joo, moikka!